told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Morjesta. Olin tässä vähän pilikkiä vipuuttamassa, niin aika huonon tuloksi. Lunta on 30 senttiä jäljellä. Täällä on semmoinen 10-15 senttiä jäätä, niin pystyy ajelemaan tuolla väköyttimellä, eikä Snow Dogilla. Niin tehdään pieni esittely tuosta Snow Dogista ja hengistyttä, kun ei ole rinkki. Ostin tuommoisen tuossa muutama kuukausi sitten, että pääsee tulla teille jäällä liikkumaan hyvästi. Ja voin sanoa, että tänään niin aika monta hikkeä sijasti. Isolleenkin tässä tämä poukama, mistä lopettelin tuon avovesikaurin kanssa, niin kävin läpi ja kiertelin ja kaartelin kuhia ja yritin, että vähän syvemmästä onkin semmoista 5-8 metriä. Niitä näkyykin, mutta ne ei ollut isoja, että aika pieniä oli. Että varmaan johtuu siitä, että eivät oikein. Mutta siitä ei se enempää jo. Tosiaan yksi ahkio on tuossa perässä ja mulla on sitten siinä tuo Patriotin XL-ahkio, missä on nuo pilikkivehkeet. Niin äijä näppärä oli ajoa vaan tuolla johonkin ja tuohon perään surrattu reikin ja puttu anturin ja katsella miten näkyy ja minkälaiset pohjanmuodot ja sen mukaan sitten kone kääntiin ja ajoa eteenpäin, että tosi näppärä. Näppärä ainakin vielä toistaiseksi, että ei ole vielä vettä jäällä eikä mitään, niin hyvä on tuolla operoija. Elikkä Snowdog standardi Brick & Strattonin konnella, no 13,5 heppoa. Olotkin mikä jää vielä. 13,5 heppoa ja variaattorivetonen ja tuosta pannaan olot poikkeen. Ei ole tosiaan telassa mitään liukuja eikä rasvauksia eikä mitään, pystyy enemmän puhtolle jäljellä. Ja tuolla on sitten ketjuveto tullut tuonne ja 426 jäljellä. Tuolla on sitten bensahanaa ja ryyppy ja tuolla on vielä käsikaasu. Jos tarvii taluuttaa tätä ja tämmönen kamokuvio, niin mä pielystin tässä ja tähän on uutena laitettu tuntimittari ja tämä taittaa olla kolmekin vuotta vanha, niin tuon verran tuntia, että tämähän on kuin uusi ja öljyt vaihdettiin tuossa, Mikko vaihtoi tuohon, kun öljy roppuu vähän huonossa kohdassa tuolla, niin tuosta imettiin tuosta reijästä ja vaihdettiin vähän reilu litra sinne meni. Mutta mä oon kyllä tyytyväinen toistaiseksi ollut tähän, että pari tuntia, puolitoista tuntia, ei sitäkään ole ajanut niin kuin tällä semmoista rällyytä. Tämä oli eka reissu, missä vähän niin kuin käätin apuna. Tuossa oli, eilen käyttiin tuon Tonin kanssa, niin siinä ajettiin 1 kilometrin siirtymä tällä, että hyvin pelas. Mutta toinen ahkio tosiaan, niin tain tänne lähteä motoon sitä ostamaan ja ruveta rakentelemaan siihen. Toisen ahkion sopii vähän enemmän, mutta rompetta mukka. Mutta siinä tuo pienempi ahkio menee tuohon sisälle ja mukavasti. Ja tuossa pystyy sitten seisältä ajamaan. Tuolla on tuo koukku, mihinkä se tullaan tuo kiinni. Tuolla on pussi. Säilystillä on kanssa tuolla, jos tarvii. Tähän pitäisi semmoset pienet koorut tehdä, niin minä kairoopein tässä, niin se kyllä pysyy ilman niitä kouriakin. Mutta semmoset ihan pienet koorut, että se pysyisi tuo kaaren varsin pikkusen paikalla. Ja tosiaan tämmönen vähän vaarallinen vetokaasu on tässä tuolla isoilla rukkasilla, niin rukkasilla on vähän vaikea ajoa. Mutta kyllä siihen kun tottuu, tuossa on tuo turvakatkaisi ja sammutusnappi ja valot ja jarru ja tuolla on. Startti.
sähköstartti. Veto-käännistys on kanssa kansalliseksi. Tuossa on vielä ulostuloa kahdesta. Oltiin ulostuloa, että jos tarvii vaikka puhelinta laata tai jotta, mutta en minä sitten tormaa. Tässä on pikkusen isompi akku myös, jos haluaisi lattailla noita vekoottimia. Mutta ei siinä se ihmeempiä. Muutaman pari tonnia vähän reilu se maksoi. Uut maksaa 3-4 tonnia. Ja minä olen kyllä tyytyväinen tähän. Jos ei voi ihan älyttömästi tule mitään vettä eikä mitään muutakaan, niin jäällä niin tuolla kyllä pystyn minä operoimaan. Että tuolla oli yhdellä meistä altatiellä kätti ajamassa, niin siinä oli tuiskuttunut. Siinä oli varmaan 40 senttiä lunta. Uskoisin, että 40 senttiä. Sellainen jyrkkä rinne ja emäntä ja poika oli kyyvissä, niin semmoista ihan huttulunta, niin kyllä se voi jaaho ylös siitä mennä. No, että tähänköhän se jumittuu, mutta ei, kyllä se meni sitä ylös. Aika jyrkkä oli vielä se. Ja se ihan pohja, myötenhän se mennyt, tämä on ihan puutori ja tämä lumiin. Ei ole mitään kovia kerroksia välissä. Niin sillä lailla. Ehkä tämmöisellä puutorilla, kun on paljon, niin pöllyttää tietysti pikkusen. Ei niin kuin silmille tule, mutta miksi reppu on tuossa, niin tuohon pöllytty. Toisin päästä on reppu laittanut, ei ostanut sisälle mennä, mutta ei, se on niin justi se. Napista kääntiin. Ehkä tosi äkkiä niin tarvii ryyppyä laittaa. Tuossa oli vartin paikallaan. Tosin täällä on 8 astetta pakkasta, niin vartin verran olin tuossa paikalla, niin ei lähtenyt ilman ryyppyä ennen kääntiä. Kääntiin vaan ryyppyä ja startti siihen ryyppy pois, niin pelasi ihan normaalisti, mutta tarvis ryyppyä. Ja niin käsiryyppyä ei ole tuossa kahvassa, niin joudut käymään tuolta laittamassa. Että eihän se kovin vaikea olisi vajerille laittaa se ryyppy, mutta kaipa minä selviä. Olisiko meidän käydä pikku testilenkkiä jäämässä tuosta näin vuoksi? Tuohon hyvä, että vaikka istuakin tuossa, kun on tuo jatkaratassa, niin tässä voi vaikka istuakin. Tuosta kääntii. Kaasu. Sillä lailla. Tosiaan se syvärillä keinoilla on suoraan rannassa. On tässä muuten huippunoppi, se on semmoinen 30. Aika hyvä vahtia niin kuin männö, että en minä tässäkään niin ihan pintakaasulla tyrrytteli. Kunhan ei tarvi hikkoilla, niin siinä mitään. Tekevän hakkettu kaara tuolta ja laittu tuohon ja pistin vehkit tähän pakettiin. Ruppelin lopettelemaan tämän pilikkihomman. Mulla on kotona vähän hommia tuossa, niin tuollainen parin tunnin aamu rynnittäisi. Niin. Mutta sen verran vielä tiedän, tuossa on mökkiläisiä aika paljon tuossa suolassa. Ja huomasin kävelyjäläit olivat uppuroinut tuossa, niin minä käyn polkemassa niille, niin käyn yhden kerran ajamassa tuon uraan niille, niin ne on mielissään sitten. Jos se pakastaa nyt, niin se pikkusen kovaitus, niin eivät tarvi uppuroida tuonne mökille. Ja tuolla on verkkokin yksitö. Tai en tee verkkokalastajalle, niin uroapolokke. No ei tossiin pitää käydä verkkokalastajallekin yksi uraa polkemassa, niin ei tarvi uppuroida. Käy hakkeen tuon kaareja. Kaareja tuota. Lyppyvehkeet pakettiin. Tosiaan vähän huono on tuota kalan tulo ollut erittäin huono, että haakia ja ykkösahvenia tullut, että ei oikein mitään järkevää ole sanonut kuvattua, mutta ei ole hätää, ei pysy vielä isoille vesille, tai niinku oikeille ahvenvesille, niin katsellaan sitten. Jos heräsi kysymyksiä tästä vehkeestä jotta, niin laitan viestiä, minä vastaan kyllä, ja nyt minä tuota rupean blogemaan se uraan noille mökkiläisille, ja tuonne salamaan ei päässyt samaan, se on sulaan. Mutta edes vähän lähemmäksi seuraa. Palataan seuraavalla videolla, en tiedä mitä tehdä, mutta jotta kalastukseen liittyy, se on morista.